Joo. Eli nyt tehdään elokuvajuliste. Nyt tuli hyvä. Nyt tuli. Masterpiece. Videokin vasta renderöi kivasti. Mm. Siellä. Jatketaan harjoituksia. Talle. Mies. No, millä se näyttää? 6 minuuttia tää sanoo, että menis vielä. Tuo video on valmis. Et silleen. Onko Juho vastannut snappiin? Tehdään paintilla nää. Kaikki. Tämmöset. Editoidaan videokin paintilla. Mm. Hei, mä keksin. Mä.